jokin aika sitten. Se tapahtui, kun mä jääkaapin avasin. Teki mieli maitoa ja kurkotin purkin kyljestä tavasin. Erään tutkimuksen mukaan jotain uutta tarvittiin. Ei kai odottanut kukaan, kierrekorkkiin päädyttiin. Siinä samalla myös järki hädettiin. Minä vastustan valion korkkiuudistusta. En pidä maitoa kyljellä. En ota maitoa mukaankaan. Minä vastustan valion purkkiuudistusta. Ei lehmää lypsävää pidä lopettaa. Joku fiksu voisi kai selittää, mitä korkki hyödyttää. Miksi maitoa ei voisi edelleen kaapin ovessa säilyttää? Nyt en purkeista voi tietää, mistä joku juonut lie. Nyt en roskia voi sietää, kierrätykseen kun ne vie. Mihin johtaakaan muovikorkin tie? Minä vastustan valion korkkiuudistusta. En pidä maitoa kyljellä. En ota maitoa mukaankaan. Minä vastustan valion purkkiuudistusta. Ei lehmää lypsävää pidä lopettaa. Vastustan valion korkkiuudistusta. En pidä maitoa kyljellään. En ota maitoa mukaankaan. Minä vastustan valion purkkiuudistusta. Ei lehmää lypsävää pidä lopettaa.